Hirvee. Ihanpa ton läski on nyt maistamassa täällä tapassoksen sipotle soosia. Mikähän se semmonen sipotle on? En tiedä. Mutta vatkataanpa sen. Noin. Sitten sieltä otetaan ne lusikka rumaan käteen. Tämä vähän tuoksuu semmoiselta kastikkeelta. Pistetäänpä sitä reilummin siihen lusikkaan. Ja se on hyvin, hyvin litkumaista. No, maistetaanpa. Joo, tämä on semmoista kastikkemaista. Mä varmaan niin johonkin grillilihoihin ja muihin, niin voisi sopia ihan hyvin. Ja tällaisenhan tämä on vähän. Kyllä mä noista muista tapahtoisista tykkään paremmin tälleen paljaltaan, mutta niin en mä tosiaan olisi jonkun grillatun lihan päälle varmasti. Sitä kun siveli siihen päälle, niin olisi varmasti ihan hyvä. Mutta annetaan tälle tämmönen välimallin arvosana 2,5/5. Kyllä tuo tulee kuitenkin käytettyä sitten. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveristä, otetaan pieni jölyöminä jahalla. Oi, tiipäs, höpö. No niin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.